Sitten on peltokasvipalkkio. Tämä palkkiohan ei ole riippuvainen korvauskelpoisuudesta eikä mistään sidonnaisuuksista. Tämä on tuotantoon sidottu tuki, mikä maksetaan sille viljeltävälle kasville. Sitä maksetaan koko maassa. Ei ole mitään poikkeuksia siitä. Ja tukitasot riippuu aina siitä, paljonko sitä kyseistä kasvia on kunakin vuonna viljelyksessä. Tukikelpoisia kasveja on ruis, valkuaiskasvit. Valkuaiskasveihin luetaan aika kattava luettelo, eli ruoka- ja rehuherneet, härkäpapu, seoskasvustot, kevätrypsi, syysrypsi, kevätrapsi, syysrapsi, öljypellava ja öljyhamppu ja auringonkukka. Lisäksi on vielä tärkkelysperuna ja sokerijuurikas sekä avomaavihannekset. Ja näistä tukitasoista rukille oli viime vuonna maksettiin 50 euroa per hehtaari. Ja se johtui siitä tonkin verran alhainen tukitaso aikaisempiin vuosiin verrattuna, koska viime vuonna ruista oli sen verran paljon viljelyksessä ja sitä myöten peltokasvipalkkiota rukille haettiin paljon. Valkuaiskasveille oli viime vuonna noin 70 hehtaarille tukitaso, tärkkelysperunalle noin 550, sokerijuurikkaalle noin 90 ja sitten avomaavihanneksille suurin piirtein 130 hehtaarille. Mutta nämä on suuntaan antavia myös tälle vuodelle.